We have taken Objective Butter. That's an enemy armored train. Jaha, ei oo menetetty jo. Ja mä olen nyt hyökkäjänä jo. Ei täällä nyt taitaa olla servu täynnä, niin sä et varmaan nyt pääse, nyt täytyy vielä naata, että joku lähtis pois. Joo. What's the plan, sergeant? First aid, take it! Ai vittu, se on sniperi saattaa heti. Niin täälläkin. Look, there, the scout. We have taken the sector. Big defense. Clear the sector from enemy presence. Retreat, you have to perhaps. That's one of their scouts. Do you want me to patch you up? Ai tästä saa pojoja, kun on niin paskat joutu perääntymään. Saako? 100 retreat successful. We have secured the sector. Enemy medic there! Onks toi juna niinku hyökkääviä? Ei, kun puolustavia. Kai. Ainakin mua ammutaan niin saatanasti siellä. No kun se ampuu vähän joka puolella. No kyllä ainakin mä en ota hittiä siitä. Aha, snap. Just olin niinku saanu hollintoja. Nyt tänne mahtuis, kun tulisit nopeasti. Kuolet ja tuut, niin tänne mahtuu kaksi tyyppiä tänne puolelle. Joo, yksi, eiku kaksi kuolet mahtuu jo. Sä oot hetkinen missä tiimissä? Mulla on, sä oot samassa tiimissä jo. Mä oon Georgissa. Mä oon saat Georgissa. Ui vittu lentokone tappaa mut. Mitä vittu, kun takapäin ammuttiin? Ai vittu, tuo snipu. Missäpä? Mä spottasin. Mäkin spottasin toisenkin snipu. Se on vissi se yläpua. Mä oon jotain saatana kallio tässä näin. Vittu, mä lähden, mä lähden kiertää aalle täältä toista kautta. Mä kuolin jo toi. Ai jaa, no mä tuun revasta. Ei kun toi tuli. Mun täytyy mennä pois täs, kun toi snipu ampuu. No tota tosta medikki. Joo. Tää on, kato kummonen määrä snipui. Vittu on monta. Ei vittu, en mä pääs tästä saatana mihinkään. Mihin tässä nyt kannattaa mennä, kun tää? En mä tiedä, sit kun nää skippaa joka vitu jätkä. Mä en mä pysty niinku edes revaamaan. Mä tiedä, täytyisikö tästä mennä suoraan tonne saatana aalle vaan nyt. Ihan helvetin moisa rynnäkö. Koitetaan mitenkään. Mä saan sen yhden pois näkyvistä. Ei nyt saa ampua sivusta. No en mä pitkällä päässy. Toi on aika paha muuten mennä tommoseen vitun linnoitukseen, jossa sieltä rupeet jollain snipuun. Mitä vitun väliä silloin, kun se spawnaa takas siihen? Ei tässä on muuta mahdollisuutta, kun mennä ihan helvetillisen rynnäköltä. Niin ensin toi... Ei ampu. Ensin toi vitu... Jumala, mä ammu jonkun. Mä ammu vitu jonkun. Mä en edes nähny sitä, mä vaan ammu johonkin suuntaan.
mä menen tuon vasemmo, ei mä ois saa tämän tankista. Mäkin oon täällä tankista täällä alla. Joku porukka taas niinku spottailla näitä. Helpottais niin paljon tätä touhuu, kun mä tuun alle kanssa. Mitä vittu pitää tapahtua? Mitä vittu, ei jumat sivusta, mutta mä oon kivisjumissa. Mä oon täällä B-llä. Mä heitän tän tuolla iso kallion luono vihusnipuin. Vittu, mulla jää 4 hela. No saatana tää jää. Ai herre. Sain mä sen yhden snipusin. Pakko ladata. Missä sä oot? Nyt tarvitsis sinne B-joinata. Tai no, niinku rynnii, kun me saadaan pistejä vähän, emme muuta saada pistejä ollenkaan. Hyvä. Clear the sector from enemy presence. On muuten joku ne snipu odottamassa tuon rinteessä. On varma. Joko me clearattiin tää, ei vielä. Jes. Tää menee niinku kuuluukin. Mikä muuten siinä on ku tota noin tolla... Tolla... Täysin vaan aata. Mä menen B:lle täältä sivusta. Ei kun B:tä, B:tä. Ja mä oon squad leaderi. No näköjään. Mä en varmaan antanut ohjeita tässä äsken. Mä tapoin yhden tossa matkalla. Se oli sun selkästäkään saatana vihu. Mä ammuin sen. No joo, mut kun... Mä oisin saanut tuolta kuin helvetistä. Tossahan toi just on. Oh, niin siellä kallion ylhää. Näköjään, nyt tulee tuolta oikealta. Mä oon tuossa alhaa. Oo, mä kuolin jo. Vittu, toi on paskaa asia, mut kun mä halusin ton kanssa niitä tappoi. Ei jumalautas, joku snipu ampun tuot kaukaa. Mä en saanut tuota yhtään jää. Älä skippaa, mä spawnaan tohon tiimikaveriin. Vitun tankki on ihan mun omaa tankkia ja yli. Oleks se vielä siellä? Juu. Mä tuun just. You're injured, I can help. Here, first aid. I can patch your wounds. Aha, mä kuolin. Se ei ollut pitkäaikainen ilo. Ei päässyt spawniin. Nyt perkele vaan rynnäkö. Nyt pääsee kaasua. Varmaan spawniin. Joo, mä spawniin. Vittu. Mä lautasin B:lle vaan. First aid.
Ei. Toi vitu snipu ampuu jostain. Ei, se on tuo kallio. Missä vittu se porukka on? Mä sain 7-5 damagea tohon vitu snipuun. Mä en saa porukkaa hengittää. Miten mun noipaa vähemmän pojoja kuin sulla? Mä en tiedä. Mä olisin ekaan kumminkin melkein valtaamassa äsken lippuun. Mä en osaa sanoa. Onko sä revannu? Mä oon kyllä mä tääkin tehnyt kyllä. Ammussa. Mä ammun tota äijää kohti, no nyt se kuoli. Siellä on yksi vielä. Joo. Jaha. Siellä oli toinenkin äijä takaa, ampunut snipuun. Ne möyriä siellä, siellä on sniperi vielä hengissä. Niin on joo. Noi menee kyllä semmosen rynnäköön sinne. Ei voi kauaa olla. Täällä on muuten tää vasemmallakin vielä. Mennään A:lle. Joo. Siellä on itse joku tankki tai joku tossa. Niin onkin. Ei oo enää. Nyt voi mennä. Ai tuhottiin. Oikeel ylhäällä. Tää sekin tapettiin. Tulee altsit jo kutii. Täytyy olla ihan varovaisempi. Meneekö se mitä kautta? Sä menet sieltä. Mä tähän. Kans. Joo, mä tuun sieltä kans. Mä menen tähän jotenkin makaamaan. Sulla on pakkaus tossa takaa. Sieltä tulee... Ei. Nyt sä saat pojoja ainakin. No en mä saanut ku kaks tota skippas. Joo. Miten ne voi niinku tossa, jos mä oon niinku tiiäks niitten vieret, ne skippaa no, silti jo. Se on se automaattisesti tottunut. No, ei se aina vallatapaa. Se on ihan persees täs operationis ku... Niin se laskee. Se vaikuttaa pelin lopputulokseen. We have taken objective apples. Oi se pitää vittu mennä. Tämä on bossi. Tuolla jossa tuo katolla on sniperi näkyvä lähdys. Kua, ei vittu. Ai mitä vittu toi B on tuolla? Se on sieltä kalliota kai, eikö se oo? No, musta tuli joku ihme farmaseutti nyt. Saatit niinku special skills. Mä en tiedä, onks tää nyt niinku isoin... Isoin mitä medikistä voi saada. Aha, sä saat joku leveli. Joo. Spottailkaa vittuu. Älkää vittu spottailko. Ja medikki? Ei. Mun saatana. No niin. Mä sain sen yhden vitun sniperi pois sieltä väylältä. No, missä on meidän medikit? Ei, kun se on lisää, ei vitu. Satna, painakaa ne vittu läpi. Ei oo lentokoneesta putos äijä. Kukkaan ei saatana... Hän on tossa takaan. Oho, tuolki ammutaan kalliota. Tuolla on ihan vitus tuolta takana. Hyvä. Me ei selän takaa vai? Niin, ei vittu lentokone. Tankin viereen lentokone tiputti granut. No kun on tuolla kallion päällä. Ben tuolla vieressä oleva kallion päällä. Siellä on ainakin kolme jätkää. Okei. Okay. Näkyy, kato tuonne. Jaa joo. Sitten kun mortarilla on pitun vaikee myllyttää sinne. Siellä on yksi enää. Oli. Joo, yksi jossa vuodetaan. Nyt se kuoli. Sain nyt. B on tossa ensi. Joo. En mä bossi enää. Joo, niin kun mä en tiedä miksi se tuli multa kas. En mä tiedä, kun en mä ehdi kattoo noit, et... Tuleeks sieltä kommentoi?
Ampukaan saatana äijä. Se on vissiin kuollut, kun ei se reagoi ainakaan mitään, kun mä ammun sitä. Onko ei noista tiiä saatana? Ei, se ei kyllä todista yhtään mitään. Siellä on ainakin snipu tuolla ja... No vaan perkele painin tuommoista läpi. Mä oon sun takana. Tulen kyllä, jos kuolet. Mennään tänne samaan. Oli tankki. Kuoliksä? Ei, mennä aalle. No mä olen täällä teen tu talossa, se tankki menee poispäin. Ei ku perkele, siellä on kaksi aallakin jo tankki. Ei se yhtään auttanutko sitä. Ei kyllä tää B menee ihan hyvin, mä vaan kuolen tänne. Täällä oli vaan vähän näköjään vihujakin. Mitä vittua tuossa on? Miks se toi saatana ovi? Saatana medikki, metrin päässä seisonut tossa vittu minuutin. Ja noin, nyt mä skippautuisin automaattisesti. Ois pystynyt mut vittu vähän helvetin monta kertaa. Onks tää meidän ensimmäinen pataljoona vasta? En mä tiedä. Onks tää meidän heppa? Ei. Jes, mulla on otettu batteri. Mä lataan tässä. Mä en näe, missä sä oot. Tuolla. Mä oon tässä. Joo, mä näen. Joo, mä näen. Lähetäks? Sieltä tulee tankki siinä meidän edessä. Tulee tähän lipul tankki. Tuolla on humokaasu. Ei vittu humokaasu, mun on pakko mennä vittu täältä. Sieltä tulee 2, 4, 6. 6 jätkää ja tankki. 2, 4, joo. About sen verran. Mistä ne ampuu? Ne ampuu tuolta oikealta jostain vitu rinteeltä joku snipu. Tuolta tuolta. Ei ku tuolta oikealta kiven takaa, tuu pois siitä. Mä kuolin jo. Tuu pois, se ampuu sut seuraavaksi. Se on siellä susta oikealle etuviistuun. Tuu pois, saat ihan tulilinjaa. Jaa juu, mä ammuin tuolta tornin päät pari. B menetetään. Vittu mä sain jonkun tapettua tää. Sit vaan B-lääkki. Mistä vittu se ampuu? Ei mitään haju. Mäkin tuli vaan tänne suojaa vähän helvetiäkki. Nyt olis kiva kyllä laatikko, et sais tota noin panoks. Ei vittu. Oota. Sop. Ja tulee tosta oikealta suunnottaa se. Siellä on oikealla rinteellä nipu. Aha. Snipu tiputti. Au, se snipu on tuolla rinteellä oikealla.
ammu niin perkelees sinne. Nyt se tarvittiin kyllä tappaa. En mä näe, kun ei sitä kukaan spotannu. No ei niin. Kun mäkään ehtinyt spottaamaan sitä. Tuo. Toi on kyllä machine gunni. Ei vittu joutuu cooldowni vetään tohon. Siellä on useampikin jätkä siellä rintellä. No. Ei täällä jumalauta osu. Noniin, tuon mä sain. Squad bot, spot assist. Sä tapoit sen, kun mä spottasin. Joo. Tuolla scouttikin, kyllä. Nyt perkele sinne C-tä. Ei kun C-tä vallata. Joo. Aa, molempia ei näköjään. Aale sit, aale. Joo. Ei saatana selvi hengissä. Headboxi, hyvä. Siellä on tankki. Etuoikealla. Jaa, juu. Ja siellä on vihuja kyllä siellä. Paikallakin. Mene nyt. Aha. Yes. Huhhuh. Se oli nyt ihan nätti. Meni muuten jämptiksi.